porukat ulos ja äkkiä tuolta talosta. Sä lähet meidän mukaan. Niin. Kyllä. Mikä sulla on? Kyllä, nyt on nyrkkeily tältä illalta nyrkkeily. Jalkautuvat juoksevat. Mitä? Onks sä kyyti? Hyvä poika. Kaikki ulos täältä nyt se! Ulos, äkkiä! Eikö se ole, että toinen osaa lukea ja toinen kirjoittaa? Niin. Auto on pysähtynyt odottamaan poliisia. Siellähän se neiti istuu jo kyysä kuitenkin, että kun ne ei päässyt jonkunnäköiseen soppuun. Matkan jatkumisessa. Aivan. Terppoa. Mikä täällä on meininki? No itse asiassa suoraan sanottua vienti ja mistä hälytys on lähtenyt kyseeseen. Ne on kyllä soittanut hälytyskeskukseen, kyllä. Aivan. Koska koin oikeasti tosi epämiellyttäväksi tämän meidän kotimatkan. Hän nauraa mulle painaamaa ja sanoo, että hän tulee mulla suoraan sanottuna, että et sä tuu meille. Yeah. Että mie lähden kotiin yksin, se nauraa hälytyskeskukseen mukana. Hän alako. Partio jututtaa tapauksen osapuolia. Miestä ei ole syytä epäillä rikoksesta. Oltiin kyllä aika vakuuttuneita, ettei tämä taksinkuljettaja hirveästi varmaan ahdistelu ollut tätä naista, mutta niin, ehkä tämä vahva humalatila niin aiheutti tämmöisen vähän sekaava mielentilan. Ja nainen maksoi taksin ja tarjottiin kyyti kotiin. Antaisitko sitä ajokorttia siitä sen? Hei, annapa tuota niin, selvitetään sulle se tarkka kotiosoite. Kylläpä vielä oman tarkan osoitteen. No kyllä me on sitä epäillekään, mutta että mekin tiedetään, niin se, jotta me sinut sinne osataan toimia. Ai te kai viette mut? No eikä, sinulta ne hankkeenkaan voi jättää. Voi ihanaa. Nonni, ei muuta kuin stick on board. Tulehan tän. Otapa tuosta ajokorttia, tule kyytiin. En tule. Suostuttelun jälkeen nainen nousee poliisiauton kuljetustilaan. No niin, rohkeasti vain tän. Sori, on valoksi. Joo, ei se haittaa. Sinne, kattelepa kotilauvaimet valmiiksi. Ai selvä. Se olisi ollut kuule pelekokylyy missään tuo. Lais riepu, kun olisi tuohon kuule jää. Katoithan siinä kotiauvaimet siitä. Oliko mukava ilta? Meillä oli kuule oikein hauska ilta. Joo. Kyllä. No niin. Sittenhän on kaikki mennyt mukavasti. Sitä pientä loppuhuipennusta lukuun ottamatta. Mut tietääkseni ei kyllä tapahtunut mitään oikeesti semmosia hommia. Jos olisi tapahtunut, niin kyllä se kaikki huomannut. Katoppa se kotiauvaan sieltä niin. Joo. Oppiiko sitä vähän niinku apuna vilikassa? No kuule, ole hyvä. Kiitoks. Joo. Yleensähän ne kotiavaimet on aina kertoman mukana, mutta jälleen kerran se osoittautui, että ei niitä sieltä laukusta sitten löytynytkään. Ja asiaa selvitettiin siinä naisen kotipihalla ja loppujen lopuksi päädyttiin sieltä, tilattiin sinne huoltomies avaamaan tämän naisen pyynnöstä, niin ovensa ja hän pääsisi sitten kotiinsa loppuyöksi. Onko tässä ketään naapurustus on semmosia, kenen luona siellä voit odotella? On tosi paljon. Aivan paljon. Joo. Uuburi naisi. Mikä meidän taksinumero? 10-64. Et siellä nyt taksiin soit? Ei kyllä, soitan. No et varmaan soita, kun sulla oli äskenkin ongelmia taksiin ei, kanssa. Ei. Se ymmärrä mistään mitään. Mihin sä oot soittamassa nyt? Taksiin. Taksikeskus ei sitä varmaan. Kuule, ei se ainakaan, hän ei ainakaan sitä... Kuulepa rakas pieni, kuulepa kun se on samaa syssyä, voi paska. Me yritetään selvittää sulle se oven aukaisu tuonne. Sillä eholla, että sillä että saa hommansa mukana. Mene sinne autoon lämpimään istumaan. No niin, istun. No niin, me laitetaan oven kiinni. Istumaan. Me selvitetään sen. Soittamaan sulle sitä aukaisua. Jalo kotia! No sinnehän me yritetään sinua järjestää. En halua! No, Rovaniemen poliisista jänkelä, terve.
kuule asiakas tarvitsi oven avausta. Kauko kestää, että on oikarasella auto. No loppupeleissä saatiin tilattua hänelle oven aukaisu siihen. Ja hänelle tämä ratkaisu sopii oikein hyvin. Ja se oikeastaan meidän tehtävä olikin. Jos pääsis saman tien lähteen, olisimme tyytyväisiä. Partio on nyt täällä odottaa sen aikaa, että voi jättää ulos tähän keikkumaan. Hyvä, kiitoksia sulle. No niin, hei. Kyllä me teitä nyt vielä tälle annetaan mahdollisuus, vaikka tämä on vähän känkkäränkkä onkin. Huoltomies saapuu paikalle ja Vaarala varmistaa, että nainen pääsee turvallisesti kotiinsa. Erikoinen humala oli naisi. Ei paljon tullut kiitosta. Ei tullut. No ei, kissa se kiitoksilla elää. Se on. Vai oliko se niin, että ei kissa kiitoksilla elää? Oli miten oli? Jotenkin niin. Kotimaassakin on väkeä. Terassikin täynnä. Jonoksi asti. Partio kiinnittää huomiota hankkeen kaatuneeseen mieheen. Vaikuttaa, ettei hän kykene huolehtimaan itsestään. Terve! Miten menne? Sinun kaveri! Hei, missä teillä on majapaikka? Niin mä katson. Sulla on nuo polovet sen verran notkeet tällä hetkellä. On. Nuilla kyllä lampaadaan tanssii, mutta ei seiso. Näitä ei jätä paani. Enkä jäke. Paani. Mä vet lähinkin. Istu sä nyt tuolla. Mene tuolla. Joo, istu sinäkin sinne. Ja kaverista huolta. Aina putkaa sun te. Et sinä putkaa joukkovi ja herra vähän. Vien tämän valopää lepäämään. No niin, hyvä. Polvikulmaa. Mutta hyvä, että oli valkeat päässä kuitenkin. Oli joo. Ne niin kuin tarvittiin, kun se joo, sitä katsoi, kun tuo hotellin päälle meni, että tämä valopää on aika huonolla hapeella. Joo. Milloin asuntoa on se tundraa? Joo. Se sanoi, että... Mihinkään se osaisi, että... Missä kun? Otapa kysästä. Kysässä, että olisiko se jo tässä heti? Ota kysäs. Missä teillä on se asunto? Me ei millään. Kuis panee, mutta missä teillä se asunto? On se tuossa. Me tullaan Tuntrean portilla. Onko se tulla allalla vai? Näitä hei jätkä panee. Kuulitko? Hei paneskelija, missä teillä se asunto on? Onko se tulla alhaalla jossain? Pääsetkö jalka sinne? Pääsetkö? Otapa nyt kaveria halakaulaan ja menkää se asunto. Ollin kanssa ajettiin perinteisen tyylisellä yöpartiota, eli 12 tunnin yövuoroja, ja palopelastuslaitoksen puolelta niin sinne on sijoitettuna yksi tankkiauto. Ja lisäksi siellä oli koko illan liikenteessä tämmöinen, voisiko sanoa Kilpisjärven VPK-johtoauto, joka seurasi tapahtumia. Tämmöisellä viranomaisverkostolla siellä toimittiin, kuten tavallisestikin. Poliisit jatkavat partiointiaan kylällä. Pian he huomaavat keskellä valtatietä horjuvan miehen. Pilkkinyt päänsä sekaisin. Sepaalus auki. Päivää. Voisinko minun viiä tuonne? Minne sinä olet menossa? Missä sulla on majapaikka? Tuossa koulusta alaspäin. Koulusta alaspäin? Onko sulla siellä asuntoa? On. Tuolla rannalla. Rannalla, joo.
Nostetaan sinut tuonne takaossa, niin ole kyyti. Meillä on täällä tämä kuljetusosasto, niin voitan mä etsiä sulle sen paikan, niin istuppa tuonne kirjemmäksi. Joo, joo. Se on ihan rankkaa. Koulun kohdalla, koulun jälkeen. Joo, koulun. Joo, minä vähän autako. Sä oot pilikkinyt itses vähän huonoon kuntoon. Täällä oli vissiin suunnat vähän sekaisin, kun se alkuun oli menossa toiseen suuntaan. Koulunta alkaa. Sanoiko se koulun jälkeen vai tästä? Koulunta alkaa. Sanoin, että tuolta pääset. Ei sitä pääse. Tuosta mulla tuli vaan ellei se levitki sieltä. Niin. Tässä on joku. Ei kysynyt, että ollaan oikealla tiellä. Koulu on tässä. Sitä ala, tuo punna ala. Minne ala? Oletko ne mennyt? No niin, oletko se jo kartalla? Häh? Oletko se jo kartalla? Olen. Sieltäkö löytyy? No, no hyvä. Airaksinen alkaa epäillä miehen suunnistustaitoja. Onko oikea paikka? Sä oot ihan hukassa. Ei sinne mennä vaan omakotitalon alueelle tuo. Onko se tässä... Onko talon pihassa vai? Joo, joo. Sinne tuli ihan järvellä. Sinne on. Suunnistuksen pohjoismaiset kisat. Tämä on niin iso paikka, se on kyllä. Ja paljon teit. Ja ennen kaikkea paljon asuntoautoja. Niin. Koulujakin on kuitenkin tuo yksi. Ei täällä taida olla semmoista asuntoautoa. No onko tämä paikka? No, miltä nyt näyttää? Olenko? Olenko? No se. Mies kertoo majapaikakseen viereisen omakotitalon. Airaksinen lähtee varmistamaan, että asunto on varmasti oikea. Huomenta. Kuuluuko talon kalusto? No niin. Se saa jää. No sitten joo. Sitten me voitte jää kato hankkeen. No niin, hyvä. Sinne uppos. Mikä asuuko se tuossa vai? Ei ole. Ei kuulu talon kalustoon, mutta kyllä se saapa jäädä tänne, sanoi isäntä, kun tuli arvuna vastaan. Se oli semmoinen yö se. Viranomaisten tiloja sekä resursseja on vuosien saatossa ajettu alas syrjäseudulla. Partio lähtee majapaikalleen viettämään taukoa. Ylikonstaapeli Kaipainen ja vanhempi konstaapeli Airaksinen ovat saaneet ilmoituksen tulipalosta Kilpisjärven koululla. Autopalloa. Meille tuli sitten hälytyskeskuksen kautta tehtävä, että Kilpisjärven koulun viereen parkkeerattu auto, asuntoauto palaa. Äsken oltiin tässä, ei mitään näkynyt. Ei näkynyt. Kyllä räjähtänyt kaasu. Joo. Kato, mitkä savut. Joo. Jätä paloautolle tilille. Joo. Tähän toistaiseksi. Hei, sieltä pitää saada tuota niin porukat ulos ja äkkiä tuolta talosta. Kouluun on majoittunut kymmeniä juhlioita ja turisteja. Rakennuksen ympärille on parkkeerattu useita matkailuautoja. Porukat ulos heti tuolta. Kaikki ulos. Vaatetta päälle ja kaikki ulos välittömästi. Oikeastaan kun paikalle tultiin, niin se on vakiparin kanssa ajaessa, niin oli täysin sanomatta selvää, että mitä kumppanikin tekee. Jari lähti koululle sisälle ja mie sitten otin kameran matkaan ja lähdin turvaamaan sitä tutkintaa, että heti ensi vaiheesta saada tärkeitä kuvia ja menin tuonne auton viereen niin lähellä, kun pystyi sinne menemään. Äkkiä! Kiireellä ulos nyt, riittävästi vaatetta tarkenee. Juosten sisälle ja ensimmäinen tehtävä sisällä oli kerta kaikkiaan, kun tiedettiin, että siellä on kymmeniä ihmisiä, niin saa kaikki siitä koulurakennuksesta ulos. Kakkonen on! Palo täällä!
Onko muita? Nyt onko tyhjäneet täältä? Onko tyhjä? Ovet kiinni, tämä on tyhjä. Evakuoinnin ollessa käynnissä Kaipainen aloittaa sammutuksen sisätiloista. Vaarana on, että tuli pääsee leviämään myös rakennukseen. Kilpisjärven sammutusyksikkö saapuu paikalle. Hei, vetä se niitä verhoja pois eestä, että mä saan ruiskuttaa sinne. Varoitta sieltä, kato pamaa. Onko mitään ruiskuja missään? Ei oo ruiskuja lissään mitään. On vesi käytetty jo. Ei oo vesiä, kun ei oo tämä letku vai... Jauhesammuttumia ei oo tässä näin. Olin ihan siinä parin kolme metriä etäisyydellä siitä niistä ikkunoista ja siitä palavasta autosta sillä sisäpuolella. Ja niin paljon kuin sillä vesiletkulla sai sitä sisältä sammutettua, sammutin. Ja koko ajan liekit vaan yritti tarttua enempi niin kuin verhoihin ja niin sisärakenteihin. Rakenteisiin ja niitä sain kuitenkin hillittyä sitten sillä vesiletkulla aika paljon. Ja... Paikallinen sammutusyksikkö ei yksin pysty rajoittamaan palon etenemistä. Joten apua on tilattu Norjasta sekä 170 kilometrin päästä Hetan paloasemalta. Minä olen ollut koko ajan sammuttamassa tätä ensimmäistä huonetta, joo, kun siitä, se oli, jonka vieressä oli tuo palava asuntoauto. Ja tuota, se ei päässyt siitä ainakaan tulemaan sisälle tuo liekit. Että... Eli tänne Kilpisjärven koululle pitäisi ruveta jo tässä vaiheessa hälyttelemään tekniikkaa paikalle. Nämä kaikki autot pois tästä. Nämä taksit, kaikki pois tästä nyt. Hei, sulkekaa sillä, että tänne ei tule sisälle yhtä autoa. Enää ulos voi päästä kyllä. Tuleen syttyneen matkailuauton asukkaista ei ole tietoa. Airaksinen selvittää, ovatko henkilöt onnistuneet pelastautumaan ajoneuvosta ajoissa. Mä oon palanneen auton rekkaritievoilla, katsotaan kenen tämä auto on. Ja nyt ei tietoa, että onko siellä ollut sisällä kettä, eli... Varokaapa, tulee pois. Joo, kainataan. Ja tuossa tuli, että joku soittaja, kun oli soittanut, niin se tiesi, että sen palanneen auton mies oli ainakin ollut pois sieltä autosta. Mutta se ei ollut päässyt siltä kysymään, että onko siellä se rouva ollut sitten sisällä. Kaipaisen raivatessa tilaa pelastuslaitokselle, matkailuauton omistaja lähestyy Airaksista toisaalla. Se on minun auto. Tämä? No niin. Ei ole ketään sisällä. Ei. Häke viisko. Se oli yksin tässä. Joo, selvisi tässä automittajan vieressä. Ei ole ketään sisällä autossa, että kaikki on päässyt. Kaikki kaksi henkilöä on päässyt pois. Avonaiset ovet ovat saattaneet houkutella koululla yöpyneitä juhlijoita hakemaan tavaroitaan majoitustiloista. Airaksinen varmistaa rakennuksen olevan tyhjä. Kaiken aikaa evakuoja ja tuota... Koulu on kanssa tulessa, että se oli niin lähellä räystästä, että pallaa tuota... Koulu on kanssa aika lailla sisällä, on ikkunoita rikki ja lieskat sisällä. Se evakuointi on nyt tärkeä. Joo, hyvin on tyhjennetty. Katsotaan vielä tuota, että se tyhjenee varmasti koko koulu. Siellä oli sitten tosiaan jonkun verran könköili porukkaa. Siellä oli Jari plus sitten yksi palomies. He hätistelivät sieltä porukkaa ulos. Siellä oli sitten semmoista porukkaa, että pyrki vielä sisälle hakkeen tavaroita. Mutta me pantiin toppi niille. Ja yhdessä WC:ssä palomies huomasi, että vessa oli punaisella, oli lukittuna. Ja... Täältä ei tulla ulos. Ulos sieltä! Täällä on poliisi! Tuleeko se ulos? Tämä oikein ulos taloutuessa. Ulos, ulos! Noni. Ovi auki! Saman tien ulos taloutuessa. Auta se ovi! Ulos! Tule ulos nyt. Ulos! No lopulta mentiin siihen sitten, että palomies löi sen ovensa päälleiksi ja otettiin se sälli sieltä. Humalassa oli. Otettiin se vängällä ulos sieltä sitten ja ohjattiin ulos siitä rakennuksesta. Kaipainen soittaa kertoakseen väliaikatietoja Hetasta matkaavalle palokunnalle. Joo, ja asuntoauto kato syttyi tuossa koulun vierustalla palaamaan ja tuota, siitä löi liekit sitten sisälle. Ja tällä hetkellä tulee savu jo tuolta kattorakenteiden välistä. Talo on saatu evakoitua.
sisällä ei pitäisi olla kettä. Ja sammutusyksikköihin on paikalla ja lisää on koko ajan tulossa sen, kun kerkevät nuo matkat tuosta ajaa, mutta pahalta näyttää tilanne tällä hetkellä. Joo, nimenomaan näin, niin nyt kyllä tällä hetkellä tulee niin mustat savut tuolta kattorakenteesta, että aika heikolta näyttää tilanne. Kun koulu on saatu evakuoitua, poliisit yrittävät pelastaa rakennuksen seinustalle pysäköidyt ajoneuvot. Näitä autoja, mitä siinä seinustalla oli, niin yritti siirtämään pois sitä palon läheisyydestä. Ja siinä oli kaksi autoa, joista jouduttiin rikkomaan ikkunat. Vapautettiin vaihe pois päältä ja käsijarru päältä ja lähdettiin työntelemään turvaan sitä autoa siitä. On tiedokset teille ja paikalliselle pelastusmiehistölle, että Norjan puolelta on tullut sinne apujoukkoja. Tuolla henkilöstömäärällä, mikä täällä oli alkuvaiheessa töissä, niin kyllä se oli niin räjähdysmäinen tuo se palon alku, että ei sitä tuolla henkilöstömäärällä varmasti tuon enempää pystynyt hillitä, eikä tuolla kalustomäärällä. Olisiko mitään ollut tehtävissä? Olisiko tähän voinut varautua paremmin? Että täällä nyt on tämä, kun kuitenkin näin syrjäinen paikka, niin palokunnat on kaukana ja oma sammutuskalusto tällä kylällä on. Ei ehkä ole kaiken paras mahdollinen. Siihen voisi kiinnittää huomiota ja voisi hoitaa sen paremmin, että nyt ei ehkä ollut ihan niin hyvin toiminut tuo homma, kuin se voisi olettaa toimivan. Evakuointi ollaan tehty ja nyt on annettu. Meidän koululla on nyt nesteyläkerrassa evakuointipaikka. On ja se on nimenomaan pelastuslaitoksen tehtävä, että me annetaan vaan niille nyt työskentelymahdollisuudet. Joo. Elikkä ne järjestää sen, että sinne evakuoidaan sinne, mikä sanoit sen paikan. Joo. Niin pidetään siviilit pois tuolta nyt tuolta ydinalueelta sillä, että sinne ei tule ketään muuta kuin sammutushenkilöitä. Palopelastuslaitoksen puolelta lähimmät muut yksiköt sijaitsee Enontekiön Hetaassa. Noin 170 kilometriä ja sitten Muoniossa noin 200 kilometriä. Sen lisäksi myös Siipottenissa siinä Norjan puolella ja Tromsassa niin on saatavana, niin kuin tässäkin tapauksessa lopulta tuli myös palolaitoksen yksiköitä sieltäkin. Palokunnan saapuessa paikalle tuli on jo levinnyt syvälle rakennuksen kattorakenteisiin. Mitään ei ole enää tehtävissä koulun pelastamiseksi. Kyllähän siinä se tärkein tehtävä on nimenomaan varmistua siitä, että sinne ei ketään jää. Ja niin kuin tuossakin tilanteessa, niin ne yksi huone kerrallaan ja järjestelmällisesti mentiin lävitse koko käytävä. Sen takia, että sinne ei jää niin sanottuja aukaisemattomia ovia, jonka takana saattaisi joku olla vielä nukkumassa. Ja kyllä tuossa tilanteessa, kun viranomaistahot on noinkin vähissä, niin siinä on pakko ottaa sitten poliisilla niin paljon roolia, että se saadaan se alku toimii, eli nimenomaan kaikkien ihmisten turvaaminen saadaan tehtyä välittömästi. Onko tässä muita ilmoittautunut näitä, jotka tuossa alkuvaiheessa oli näkemässä? Ei ole. Se sanoi, että tämä Nurmela, kun se oli, niin hän on ollut ekana siinä ja sitten se on ajanut pois muut siitä. Onko sitten tuossa alapuolella nuo talot, mitkä on käyty? No, ne on käyty läpi. Hemppa on käynyt siellä. Ne on käyty läpi. On käyty läpi ja varoitettu sieltä. Tuo Kilpisjärven koulun palaaminen oli todella suuri isku Kilpisjärven kylän asukkaille, koska sinne on keskittynyt oikeastaan kaikki se toiminta, sekä tietysti opetustoiminta, mutta myös siinä koululla on sijainnut pieni rukoushuone, siellä on sijainnut terveydenhoitajan vastaanotto, lääkärin vastaanotto, kirjasto, liikuntatilat, oikeastaan kaikki, mitä tuollaisessa pienessä kyläyhteisössä ylimääräisiä palveluja tarvii, niin on ollut tässä koululla. Ja sitäkin kun tarkastellaan, niin se oli tuolle kyläyhteisölle todella suuri isku. Ei siinä ole vielä enää paljon mitään tekoa. Tärkeintä silloin, kun olisi ollut alussa kunnon vettä. Niin. Pistää räystä alle heti, mutta kun ei. Poliisin puolelta, kun katsoo tilannetta, niin täytyy lähteä siitä, että tehtävän hoitaminen meidän kohdalta on ollut onnistunut, koska ei yhtään ainutta vainajaa ei tässä tulipaloyhteydessä tullut ja evakuointi on sujunut tärkeimpänä tehtävänä. Niin kuin sen pitää sujuakin. Eihän tämän meidän yövuoron loppu olisi tarvinnut näin dramaattinen olla, että mieluummin minä näkisin, että koulu olisi edelleenkin pystyssä.